No millainen on hyvä tarina? Ronald Reaganilta, edesmenneeltä Yhdysvaltain presidentiltä, kysyttiin, että mikä on USA:n strategia kylmän sodan voittamiseksi siellä kylmän sodan loppupuolella. Ja Reagan sanoi, että heidän strategiansa on tämä: we win, they lose. No tässä on esimerkki hyvästä tarinasta. We win, they lose. Se kuvaa aika yksiselitteisesti ja aika selkeästi sen, että mitä halutaan tapahtuvaksi. Tämmöinen one-lineri, we win, they lose, on erittäin tarttuva, siihen on helppo ottaa kantaa ja se on erittäin mieleenpainuva. Strategian voi kuvata siis tarinana. No minkä tahansa asian voi kuvata tarinana. Ja silloin ollaan tietysti tekemisissä huippuhyvien tarinoiden kanssa, kun päästään tämmöisiin kiteytyksiin, kuten Reaganin tapauksessa: we win, they lose.